Tervetuloa meidän tänne. Nyt on tämmöinen siirrettävä studio kasattuna tänne Finnform aurinkokatsomoon ja Suomperän Teron kanssa jutellaan vähän tulevasta ja menneestä ja katsotaan mihin juttu vie. Mutta tervetuloa mukaan, miten kuuluu? Kiitos ja morjesta kaikille ja hyvähän sitä aina kuuluu. Varo Amppari. Oho, kato. No niin, se lähti pois. Se lähti, joo. Saatiin nyt ensimmäinen voitto tälle päivälle. Kyllä. Ei mitään, hyvää kuuluu ja kivat kelit, aurinko paistaa ja reinit pyörii ja viikonloppuna taas pelataan, niin hyvää kaikin puoli. Niin, nyt oli vähän erilainen rytmi. Oli sunnuntai-peli ja pitkän matkan peli, niin meneekö tää viikko nyt sitten ihan normaali rytmi mukaan vai miten tässä toimitaan? Eilen huilattiin ja sitten tänään palataan taas treeneihin. Treenataan tänään ja keskiviikkona ja sitten perjantaina ja lauantaina peli. Ina on lyhennetty, että eilen annettiin vapaa tosiaan, että sunnuntai oli matkustuksena aika kovaa. Monessa aikaa olitte Salossa? Me oltiin 2 aikaa. Niin ja siellä oli vähän tapahtumiakin tuossa matkalla. Siinä oli pieniä tapahtumia joo, mutta meidän aina niin terävä huoltajakaksikko hoiti. Ja pohdittiin just, että onko se Tiuhti ja Viuhti vai miksi heitä kutsuisi. Se voisi olla jo tyyliin. Oli tosiaan siis auto... Beavis ja Butthead, miten se menee jo? Beavis ja Butthead, niin oli matkalla motorilla. Pysähdyitte auttamaan lähimmäistä niin sanotusti. Siellä oli jonkun henkilöauto tulessa. Siellä oli pikkasen joo. Siellä oli pikkasen joo. Vähän semmoista actionia siihen. Joo. Mut tosiaan meidän huoltajat hoiti mallikkaasti homma. Hoitivat tilanteen ja tää varmasti jää elämään tää keskustelu kyllä aika pitkäksi aikaa. Mä uskon kanssa, että tästä kuullaan vielä. Varmaan joo. Miten Mikkelin peli? Se oli aika kaksijakoinen. Oli aika kaksijakoinen ja tosta pitkästä matkasta täytyy sanoa, että kun Oulussa valmensin pitkään, niin tommonen, siellä oli niin Rovaniemi on 250 kilometriä, niin se oli paikallispeli. On, mutta tää on vähän pitkä matka, että tää on Etelävetelillähän, tää on kauhean matka, kun istutaan 4 tuntia bussissa, että itsellähän tuo oli poronkusemahan tuolla, niin, se on. Mut oli jo kaksijakoinen, että ensimmäinen jakso oltiin pikkasen altavastaajana, että ei ihan vähääkään ja siinä oli vähän oli selkeä pläni, millä lähdetään peliin ja sit ihan täysin ei sitä niinku sit toteutettu tai pystytty toteuttaa. Et siinä oli vähän tämmöisiä rakenteelliset hyökkääminen lähtee aina alhaalta ja jos se ensimmäinen avaus alhaalta lähtee aina pitkänä, niin silloin on vaikea mennä ja jos kaikella kunnioituksella niin kuin Röökman ja Katajamäki ylhäällä hyviä haastajia etenijöitä, mutta eihän heille nyt pääpalloja kauheasti kannata heittää. Et siinä piti puolialla muistutella sit vähän, että mitä asioita on sovittu ja sitten Olli Jakosen tulosta toi voimaa lisää ylös, pystyttiin pitämään palloa ja täytyy muistaa, että 5 pelaajaa oli eri pelaajaa avauksessa ja 2 pelaajaa pelasi ensimmäisen pelinsä ikinä Salpassa, niin totta kai myös se yhteispeli vähän haki huomionsa siinä pelialussa, mutta toinen jakso oli sitten ihan erinomainen ja me oltiin niinku... Joo, toinen jakso oli ihan tosi loistava, ja taitaa olla edelleen niin, en muista ihan tarkalleen, mutta Mikkelissä niin MP on tottunut tekemään vartin sisään avausmaalin melkein joka pelissä. Kyllä he tuli tosi kovalla vauhdilla päälle. Taidetaan olla ainoa joukkue, joka ei ole sitä päästänyt. Ja mun täytyy sanoa tuohon tuommoinen mielenkiintoinen tilasto, että me ollaan ainut joukkue koko sarjassa, kun ei ole ekalla vartilla päästänyt koko kaudella yhtään maalia. Koko kaudellakin vielä, niin. Joo, toistaiseksi, että 19 peliä ollaan pelattu, että koputetaan nyt penkkiä, että ei sit lauantaina käy toisin. Ja näähän tilastotkin aina joskus muuttuu, mutta sanotaan, että tähän asti niin 0-15 minuuttia niin ei olla päästetty yhtään maaliin. Ja se oli niinku tiedossakin, että MP tulee varmasti alkuun kovaa. Me oltiin ihan valmiita siihen pelin kamppailuvaateeseen ja pikkasen reagoitiin taas, ei ennakoitu, reagoitiinkin vähän myöhässä ja sitten oli tosiaan niin kuin sanottu, että lähdettiin liikaa alhaalta pitkillä palloilla ja meidän hyökkäyksessä ei ollut ehkä sit sellaisia pelaajia, jotka on vahvimmillaan ilmapalloissa, niin tämä sitten aiheutti semmoisen kierteen, että oltiin juosti ilman palloa, mutta toisella jaksolla parannettiin ja se oli sitten lopulta oltiin jopa sit loppujen tapahtumilla jopa lähempänä voittoa sitten, mutta ei se sattuma, että MP on noin korkealla sarjassa ja heillä on hyviä pelaajia ja he on olleet kotona varsinkin tosi vahvoja. Sitten jos tulevan viikon peliin mennään, niin sulle on varmaan jonkunnäköinen erityismerkitys tällä tulevan lauantain pelillä, jos sen ihan väärässä on. No totta kai, KPV on rakas kasvattajaseura ja siellä alkoi pelaajauraa ja alkoi valmentajauraa, että kyllä se aina totta kai on semmoinen. Juhlallisesti sut kuulutettiin Kokkolassa vielä, kuulutettiin herra juhlallisesti sisään peliin. Se oli hienosti heille kyllä jo, arvostan ja iso kiitos edelleen niin kuin siihen suuntaan, että totta kai pelaaminen alkoi siellä ja valmentaminen alkoi siellä, että paljosta heille on kiitollinen, että se on hieno juttu, mutta totta kai on ollut itse jo sit
vuodesta 1998 lähin sieltä pois, että nyt on 25 vuotta jo valmennusuraa tehty muualla, niin totta kai tässä on tullut sitten muitakin tärkeitä seuroja ja niin kuin tällä hetkellä se on totta kai Salpa, mutta totta kai jokaisella on se, että missä sä oot aloittanut pelaajana, valmentajana, niin onhan siellä seuralla aina spesiaali merkitys sulle. Kyllä se seura ja kaupunki ja se kaikki kyllä se on jää mieleen. Että... Millaista peliä KPV on ehkä viisaampien mielestäni on aika pahasti alisuorittanut. Et ei varmasti odotettu, tai harva odotti, että KPV olisi noilla sijoilla, missä se on. KPV on, siellä on erittäin hyviä pelaajia. Nyt on vielä vahvistunut tuossa siirtoikkunan lopussa, että Akpo Veettahan on niinku ihan huikea hyvä kärki ykköseen ja Altti Hellemaa on erittäin hyvä keskikenttäpelaaja. Simon Uusitalo tuli sinne myös auttaa joukkuetta ja hänellä on nuorten maajoukkuetausta ja muuta. Ja siellä on hyviä pelaajia ennestäänkin. Toki heillä on ollut loukkaantumisia jonkun verran ja he on koko ajan pelanneet omalla identiteetillään ja erittäin aktiivista hyökkäävää jalkapalloa ja siellä on varmaan ollut monta peliä, että maali odottamat on ollut niin kuin heille, mutta siitä huolimatta se tulos on vähän niin kuin sitten kiertänyt. Että erittäin hyvä joukkue, pelaava joukkue, aktiivinen joukkue. Että kyllä me saadaan taas niin kuin onnistua, mutta niin tässä sarjassa on huonoja joukkueita. Ei. Tässä ei voi niin kuin alkaa tuudittautua, että nyt kun otettiin Tepsistä ja MPstä 4 pinnaa, mikä on erinomainen suoritus. Nyt voidaan mennä sitten niin kuin perustasolla niin kuin vaan silleen pelailemaan ja otetaanpa rutiinilla 3 pinnaa, niin jos tätä luullaan, niin sitten käy huonosti, että KPV:llä on erittäin laadukas materiaali ja nyt kun heillä on toi sarjatilanne, niin jokainen peli on aidosti kuin kapifinaali. Tähän meinasin just tulla, että nimenomaan meillekin niin seuraavat pelit on äärimmäisen tärkeitä siinä mielessä. Jokainen peli ja jokaiset pisteet on tärkeitä, mutta 2 joukkuetta kun on meidän alapuolella, niin mahdollistaa meille ehkä sitä, että kun otetaan pisteitä, niin pidetään heidät siellä alhaalla ja pidetään vähän kaulaa. Ja nyt on ollut viimeiset 5 matsia 1 maali mennyt vaan omiin. Ja 4. ollaan itse asiassa kuntopuntarissa parhaillaan. Semmoinen rutiinitaso meillä on parantunut tässä kauden aikana, että se mitä alkukaudesta, niin niin kuin, että oli hyvä ote, mutta se pelin taso, niin kuin mistä puhuinkin silloin, että se pelin taso heilahteli tosi paljon. Nyt me ollaan saatu sitä pelin taso heilahtelua niin tosi paljon vähemmäksi. Ja laadukas arki ja yhteiset kokemukset. Täytyy muistaa, että meillä on paljon pelaajia joukkueessa, jotka pelaa ensimmäistä vuotta tällä tasolla. Joo, tästä itse asiassa just tuossa puhuin Karintin kanssa tuossa yksi päivä, että kun katsoo tiettyjen pelaajien minuutteja aikaisemmissa sarjoissa, mistä mekin puhuttiin silloin tästä annoin, niin tavallaan, että nyt on pelattu jo ykkösessä huomattavasti isompia minuutteja. Siellä on pelaajia, jotka on viime vuonna pelannut 2. vähemmän minuuttia kuin tänä vuonna 1. Ja ne on hienoja kehitystarinoita. Joo, siis näinhän se pitää olla ja tämähän se tavoitekin on. Ja tämä on se tavoite, että kehitetään pelaajia ja peli kehittyy, pelaajat kehittyy ja näin on tapahtunut. Ja sitä kautta sit yhteiset kokemukset on hitsannut sit meidän joukkuetta ja ollaan saatu sitten niinku hommaa sitten niinku rullaamaan eteenpäin ja sit positiiviset kokemukset sitten ja tuo positiivisempia tuloksia ja sitä kautta sitten pistepussi sitten niinku se on taas ampparissa päässä. Se tykkää minusta. Se tykkää sinusta. No niin, nyt se lähti taas. Se on jotain houkutinta, ödöriä. Varmaan joku, joo. Tai se on se miehinen vastustus. Joku tämmönen, joo. Vetovoima. Hei, mikä tässä kaudessa, onko tässä ollut jotain semmosia, mikä on yllättänyt sut tähän mennessä? Sarjassa, peleissä tai niin kuin ylipäänsä tämmöinen isossa kuvassa? Ei oikeastaan varsinaisesti nyt yllättänyt kauheasti mikään. Että no ehkä se on Inaan yllättänyt, että tämä on näinkin niin kuin jakautunut kahtia tämä sarja. Et odotin, että ehkä pisteerot olisi ollut vähän pienempi. Et vaikka pelit on tosi tasaisia, että tässä ei aidosti ole yhtään joukkuetta, mikä varmuudella voittaisi toisen. Et varsinkin kotona jokainen pystyy haastamaan kenet tahansa. Mutta sitten noilla pienillä marginaaleilla ne on sitten mennyt. Että kyllä siellä Knistanillakin on ollut hankalia pelejä. On. Eiffillä, Tepsillä, kaikilla sama näillä. Sama kuin Knistan MP, miten haluavatkaan, se on MP kun lausutaan, niin molemmilla, se tuli takaisin. Niin. Molemmillahan oli vähän semmoinen hetki tuossa muutama kierros sitten, kun kaikki oli vähän, että nyt se niin kuin kupla puhkee, mutta sieltä on vaan suunta käännetty sitten taas. Joo. Että ruuvi kiristetty ja näin. Mutta toi 2 kastia on semmoinen. 2 kastia on sellainen, ja jos meidänkin tilastoja miettii, niin aika mielenkiintoinen. Eka 5 peliä saatiin 10 pistettä, viimeiset 5 peliä taas 10 pistettä, ja välissä oli 9 peliä, että saatiin 2 pistettä. Ja eikä me kuitenkaan niin paljon silloin oltu huonompia kuin nytkään.
ja se vaan lähti yhden maalin pelejä. Yhden maalin pelejä ja sitten siinä tuli ja niitä ekapuolia loppuun tuli niitä pukukoppimaalia. Nyt taas itse ollaan pystytty tekemään niin Tepsiä vastaan pukukoppimaalia puolustaa, että se on sitä tasaisuutta tullut lisää ja rutiinia. Mutta ehkä se, että niinkin paljon sitten on kuitenkin venynyt sitten näiden joukkueiden väliset etäisyydet niin pistemäärissä. Mutta ei, kyllähän niin tieto oli, että on kivikova sarja ja jokaisesta pisteestä käydään iso kapina sitten, että pisteitä tulee laadukas sarja ja kaikki joukkueet on tässä sarjassa hyvin valmennettuja ja näin, että ei tässä oikeastaan positiivinen yllätys on ollut se, että yleisömäärät on ollut niin kuin isoja. No nyt peleissä on ollut hyvää tunnelmaa. Keskiarvo parhaillaan. Se on, taitaa olla yleisökeskiarvo jopa yli 1000. On. Ykkösen keskiarvo on taas ollut noususuunnassa. Joo. Että yleisömäärä on ollut semmoinen positiivinen, että tämä on laadukas sarja ja pelataan hyvää futista ja TV-näkyvyydet ja kaikki, että tässä on moni asia hoidettu hyvin, että siitä niin kuin Mr. Leivo Jokimäki ja kumppanit niin hattua päästää, loistavaa duunia niin kuin siellä taustalla ja totta kai sitten joukkueet, pelillinen, se miten pelataan kentällä ja näin, niin se on totta kai, että mun mielestä niin kuin jalkapallon niin kuin on semmoista positiivista puumia myös ykkösen ympärille. Että on ollut laadukas sarja ja yleisömäärät semmoinen, ei superyllätys, mutta positiivinen yllätys, että ihmiset on niin kuin kiinnostunut ja ollaan taas niin kuin koronavuosien jälkeen, ihmiset on lähtenyt taas liikkeelle. Kyllä se Kuopasta on noustu ja päästy. Peli on parasta aina paikan päällä, urheilu yleensäkin, mikä laji tahansa, niin se on parasta paikan päällä. Ihan ehdottomasti. Mutta ei sen kummempaa, että meidän tekeminen on ollut, niin kuin, me ollaan oltu pirteen nousija joukkue ja ollaan pelattu nousujohteisesti, mutta se ei taas yllätä, varmaan suakaan. Ei se yllätä mua. Niin. Tuossa oli ihan mielenkiintoinen, Twitterissä oli nosto, hetkinen, onko Harri Laine? Laiho. Ei kun, taitaa olla Laine. No, Harri Laiho mun mielestä, mutta joo, kumpi tahansa. Harrille terveisiä. Eikö Harri Aholako se oli? Ei, Harri on Turkkarissa. No niin, selvä. Tää Ahola. Okay. Joo. Noniin. Anyway, Twitterissä nimimerkki Harri, mä voin vaikka täkää hänet tähän, niin nostaa aika useinkin hienoja tilastoja. Niin tää oli nostanut vähän aikaa sitten tuonne. Mä en tiedä näikö se, vai laitoinko sulle, miten otettu, sanoit tuosta, että sarja jakautunut kahteen. Niin tavallaan sitä, että miten ne keskinäiset pelit on mennyt esimerkiksi nyt ehkä tulevan alevan loppusarjan ja ylemmän loppusarjan välillä. Ja päinvastoin, että miten niin kuin alemmasta loppusarjasta on otettu pisteitä sieltä ylemmästä. Niin meillähän on nyt parhaillaan itse asiassa, me ollaan otettu nyt ylemmästä loppusarjasta, hetkinen, jos mä nyt on oikein muista nyt mitä on tullut jälkeenpäin, niin 9 pistettä. Mikä on taas sit enemmän kuin kolmella joukkueella, jotka on ylemmässä. Niin. Että ne on pystynyt ottaa sit niistä alemmista loppusarjoista tai alemman lohkon tavallaan niin kuin joukkueelta enemmän pisteitä. Niin, mitä se susta? Ja tavallaan mairitteleva tilasto, mutta... Niin. No se kertoo tietysti niin kuin meidän osalta siitä, että potentiaalia niin kuin on ja pystytään hyvänä päivänä niin kuin se, että varmaan moni ehkä on väsynytkin siihen mun mantraan, kun on sanonut, että hyvänä päivänä voidaan voittaa kenen tahansa, mutta nyt 2 viimeistä, oikeastaan 3 viimeistä peliä, niin kuin se Eiffin-pelikin, niin siitä on ehdottomasti pelitapahtumien mukaan niin kuin piste vähintään. Tai niin kuin voitto ja sitten Tepsi MP-pelit, MP-pelit, niin se on varsinaissuomalaiset. Kyllä meillä on niin kuin potentiaalia vieläkin parempaa ja edelleen, että esimerkiksi se, miten me pelataan keskiviikkona 11 vastaan 11 päivässä, niin se on edelleen parempaa kuin se, mitä me saadaan peleissä irti. Että vielä on vähän kasvuprosessi, että se on koko ajan mennyt parempaan suuntaan, mutta edelleen se, että vielä se ei ihan tule pelissä samalla tavalla kuin harjoituksissa, mutta niin kuin, että siellä on hyvä potentiaali taustalla. Toi niin kuin kertoo myös sitä meidän, tuliko mun kaveri taas käymään tuossa, näki, että joku lenteli tuosta vierestä. Lähti, joo, ei näy nyt ainakaan. Mutta niin, tohon itse asiassa sit vähän meinasin palata tavallaan talvella joukkuetta kun on rakennettu, niin silloinhan on jo tiedossa, että tulee muutoksia joukkueeseen. Se tietää, että syystä tai toisesta joku lähtee ja joku tulee. Niin miten sä nyt, meillä on tullut muutamia kavereita nyt tässä ikkunan, no ei virallisesti edes ikkunan aikana, ottaa nyt tulla kuin 2, mutta muutamia uusia tuohon vahvistuksiin löydetty, niin miten sä tuosta joukkueen tavallaan siitä rakentamisesta ja tästä, niin miten se sun mielestä on nyt jos sä katot sitä, niin, tai tapahtunut ja onnistunut ja tavallaan niin kuin nämä kaikki, mitä nyt on saatu vahvistuksia, niin on ollut selkeitä vahvistuksia ja tullut tarpeeseen, mutta onko se vaihtuvuus ollut semmoinen, mitä sä ennakoit?
No joo, jos tuosta joukkueen rakentamisesta niin kuin ihan sille lyhyesti, niin jos miettii sitä ihan alkuprosessia, niin se on aina kun sä nouset kakkosesta tai oikeastaan mistä sarjasta vaan, niin sä varmistat se oma sarjapaikkas vähän myöhempään kuin muut, että se 15.10.22, niin mikä voisi olla melkein virallinen liputuspäivä nyt Salossa sitten jatkossa, kun noustiin ykköseen, niin silloin aika moni ykkösen seura oli jo tiedossa, että he pelaa ja sitten kun kakkosen joukkueiden saldo kun nousee ykköseen, niin ei ole mikään maailman mairittelevin, niin sanotaanko näin, että siinä ehkä moni miettii, että viittiikö tonne mennä, onko se semmoinen paikka, missä nyt niinku kehittyy tai ymmärrät mitä tarkoitan? Joo, ymmärrän, koska pointti on se, että yleensä on menty pesuveden mukana saman tien seuraava kautena alas. Onko se 80% vai päälle peräti? Ja sitten se, että sä oot vähän myöhempään, sitten saat sen sarjapaikan, kun taas moni on tiennyt jo siinä kohtaa jo parikin kuukautta, että sarjataso ensi vuonna tämä. Varsinkin tällä sarjasysteemillä. Niin, kyllä. Niin siinä mielessä tietysti, että me oltiin vähän myöhempään liikkeellä kuin muut, niin se on aina vähän sitten haastavampaa sen joukkueen kasaaminen, mutta meillä on ollut kyllä niin kuin mun mielestä me ollaan onnistuttu, niin kuin voi sanoa, että niin kuin hyvin joukkueen kasaamisessa ja sen meidän arvomaailman mukaisesti ollaan pystytty niin kuin kasaamaan joukkuetta ja ollaan löydetty hyviä nuoria pelaajia, joilla on ollut nälkää ja halu näyttää ja kehityspotentiaalia on. Ja myös tämä kertoo siitä, että miten joukkueen niin kuin kausi on mennyt ja nousujohteisesti nyt kuitenkin sitten, niin se kertoo siinä myös sitten, että ollaan myös onnistuttu siinä. Mutta että nämä on mielenkiintoisia. Sitten tietysti aina on tilanne se, että kun tammikuun siinä 10 päivän tienoilla, kun sitten tryouttien jälkeen ja muiden jälkeen se joukkue alkaa olla, toki siinä tulee vielä elämistä, mutta aina on se tilanne, että kun on tietty matka, niin joku ei sitten ole ihan sitä koko kautta mukana, joku tulee kauden aikana, mutta se on mikä joukkue tahansa, millä sarjatasolla tahansa, niin näin se niin menee. Että sitä vaihtuvuutta on ja että joku on mukana sen koko kauden. Mutta kyllä meidän joukkueen henki on ollut ihan erinomaisen hyvä koko ajan ja se sitoutuminen joukkueeseen ja se, että jos joku pelaaja on poistunut kesken kauden, niin kyllä siinä ollaan aina halattu ja hyvällä fiiliksellä toivotettu puolia toisi onnea ja yhteisymmärryksen asiat on mennyt. Että kyllä sillä tavalla on niin kuin, siinäkin mielessä niin kuin pidän, että asiat on mennyt, että aina ei kaikille löydy semmoista roolia kuin haluaa. Jos sulla on 24 pelaa joukkueessa, 11 pelaa kerrallaan, niin silloin on aina 13, kun on lähtökohtaisesti niin kuin vähän tyytymättömiä. Niin kuin, mutta se, että miten sä sitten perustelet sen asian ja kaikkia sä et voi yhtä aikaa miellyttää sillä niin kuin peliajalla. Ei tietenkään. Mutta kaikkia sä voit miellyttää sillä tavalla, että sä oot rehellinen kaikille ja jokainen meidän pelaaja tietää sen, että mistä tämä rooli johtuu ja mitä pitäisi tehdä paremmin. Ja joskus me ei vaan löydetä sellaista roolia, että pelaaja maksimaalisesti pääsisi pelaamaan omilla vahvuuksillaan. Että se ei vaan niin kuin onnistu, se on niin kuin mahdotonta, mutta se, että miten me käsitellään ne asiat ja miten me sitten kohdellaan ihmisinä toinen toisiamme, niin se on tässä semmoinen niin kuin oleellinen juttu. No kyllä, ja sitten se on tavallaan siinä kohtaa, jos ei se löydy, niin sitten se on varmasti pelaajan tai ihmiselle parhaaksi, että sitten on sitten maisemanvaihto tai toisen seuran tai jotain ihan muuta, niin tavallaan, että jos tuntuu, että ei löydy se on, ja se mikä lämmittää mieltä, niin on tullut pelaajilta, jotka on kysellyt jo niin kuin esim. Tässä kohtaa, niin kuin, että olisi halu pelata Salpassa jatkossa, niin on kuullut esimerkiksi sellaisilta pelaajilta positiivista, jotka on ollut meillä tryoutilla eikä ole päässyt, tai pelaajat, jotka on poistunut meiltä, niin siitä huolimatta on antanut positiivista, että sinne kannattaa mennä. Nämä on tietysti aina semmoisia, mitkä lämmittää tosi paljon niin kuin mieltä, mutta niin kuin sanottu, että se on aina haastavaa ja ihmisenähän sitä aina toivoo, että ne, ketkä aloittaa, niin olisi aina mukana loppuun asti. Totta kai, sehän nyt on ihan luonnollista. Kaikkihan sitä haluaa. Kyllä, se kyllä. On ja se on se idea, ja siihen totta kai pyritään, mutta aina sitä vaihtuvuutta tulee jonkun verran. Ja siitä voi olla hyvin moninaisia, niin kuin nyt tälläkin kaudella on ollut hyvin moninaisia syitä, että tavallaan miksi joku on ehkä lähtenyt, joka talvella on ollut tai muuta. Mutta semmoista se elämässä on. Näin se on. Ja se kuuluu vahvasti tähän lajiin ja urheiluun. Että jokainen hakee sitä parasta omaa polkuaan. Joo, ja kuuluu elämään ylipäätänsäkin. Mutta se, miten ne asiat käsitellään ja miten ne asiat keskustellaan ja sovitaan ja käydään läpi, niin se on se oleellinen juttu. Sitten nopeasti voitaisiin, vähän kun tuossa nyt Aasisilla kautta mennään, niin tulevaa. Sanoit vähän, että on pelaajia kysellyt ja muuta, niin minkälainen, tiedetään, sulla on sopimus voimassa tämän kauden loppuun, niin sitä on paljon multakin kysytty, että
miten se ensi kausi, niin onko tästä keskusteluja, tai missä vaiheessa tällaiset keskustelut, voisi oikeastaan lähteä ihan siitä, että missä vaiheessa niin kuin tämmöisiä keskusteluja normaalisti tavallaan käydään ja niin kuin pelaajien kanssakin, missä vaiheessa keskustellaan, missä valmennuksen kanssa ja avataan vähän, miten tämä yleensä menee tämmöisille maalikoille. Niin, se on vähän silleen niin kuin kaksipiippunen juttu, että se vähän riippuu, että joskus, mutta niin kuin esimerkiksi niin kuin jos mietitään omalla kohdalla, niin vuosi sitten, että päätettiin, että jatketaan yhteistyötä kaudella 23, niin se taisi olla niin kuin elokuun loppuun, syyskuun alkuun, kun me tehtiin se sopimus. Me käynnistettiin sitten keskustelut, että ollaan haluttu sillä tavalla ihan yhteisymmärryksessä niin kuin viime vuonnakin rauhoittaa, että miten peli kehittyy, mikä on tilanne sarjassa. Tänä vuonna halutaan varmasti nyt katsoa vielä, että sarjapaikat ja muut tällaiset, että hyvässä yhteisymmärryksessä ollaan asioista niin kuin keskusteltu ja mietitty, että miten voitaisiin toimintaa kehittää, että miten niin kuin seurajohto toivoo, että peli kehittyy ja minkä tyyppistä joukkuetta lähdetään rakentamaan, että niistä ollaan keskusteltu ja tietysti sitten valmennus halutaan vastaavasti tietää, että miten sitten seuraa valmis kehittymään, minkälaisia resursseja meille on tulossa. Tämä on tämmöistä ihan niin kuin normaalia vuoropuhelua, että hyvässä hengessä ollaan keskusteltu ja sanotaanko näin, että tämä on ehkä vähän semmoista toisaalta vanhan liitonkin tyyliin. Mä en tiedä tänä päivänä, miten se nyt sanoisi, kun tänä päivänä ruvetaan kauhean aikaisin neuvottelemaan, että valmentajat saattaa jo toukokuussa olla, että ne onkin lähdössä seuraavaksi kaudeksi muualle ja pelaajat on jo sitten, että siellä saattaa olla keskellä kautta jo seuraavaan paikkaan sopimuksia, että tätä on niin kuin urheiluun tulossa yhä enemmän ja enemmän. Mä niin kuin ymmärrän sen tietyllä tavalla, että pitää olla ajoissa hereillä, pitää olla ajoissa liikkeellä, mutta sitten että jos me nyt ruvettaisiin tässä pelaajien kanssakin, niin kuin osan kanssa, koska sehän on fakta, että ainahan osan kanssa jatketaan, osan kanssa ei jatketa. Mutta jos se asia niin kuin ilmaistaan liian aikaisin tai päätetään liian aikaisin, koska tässä on vielä 8 peliä jäljellä, tässä on melkein kolmasosa. Sarjasta on kuitenkin nimenomaan. Semmoinen niin kuin 30% on sarjasta pelaamatta. Ja me ruvetaan tässä kohtaa nyt lyömään lukkoon, että hei, ton kanssa me ei varmasti jatketa ja ton kanssa me jatketaan ja ruvetaan käymään neuvotteluja. Niin se on aina vähän näin, että sitten kyllä siellä pukukopissakin sit sana lähtee liikkeelle, että jaha, ton kanssa on neuvoteltu, mun kanssa ei. Jaha, no eipä mua varmasti täällä haluta pitää. Et viime vuonna me niin kuin ilmoitettiinkin joukkueen suuntaan, että me rauhoitetaan tämä tilanne, nousutaistelu, aletaan vasta kauden jälkeen juttelemaan. Ja kun sä toimit näin niin kuin mun mielestä rehdisti ja suoraselkäisesti, niin sit sä voit olla taas tietyllä tavalla myöhässä. Tai sitten välttämättä ei, koska joku pelaaja voi ajatella, että jos toimitaan noin niin kuin fiksusti ja läpinäkyvästi, niin he haluaa katsoa sen kortin loppuun. Mutta meillä on vähän sekä pelaajien että myös niin kuin valmennuksen suhteen se, että katsotaan ensin sarjapaikat, katsotaan loppuun asti, miten tämä toiminta niin kuin kehittyy. Ja sitten on ruvettu niin kuin miettimään vasta, niin kuin, vaikka kyllä tässä koko ajan keskustellaan, mietitään totta kai ensi kauden juttuja tulevaa ja täytyy miettiä. Sama kuin mietitään tuossa ottelutapahtumia ja kaikenlaista muuta, on se media tai muuta, totta kai täytyy miettiä ensi kautta jo ja miten voidaan kehittää ja miten voidaan niin kuin kasvaa organisaationa ja kaikkea. Ja pitääkin. Mutta mä vähän niin kuin itse Henkko niin kuin vierastan sitä, että ruvetaan liian aikaisin, liian konkreettisesti, että tuo jatkaa, tuo ei jatka ja kauttaa jäljelle. Että annetaan mahdollisuus ja katsotaan mihin tämä menee ja siellä kun jaksat katsoa ja olla kärsivällinen, niin voi tulla yllättäviäkin parannuksia ja muutoksia. Että tämä on vähän semmoinen myöskin niin kuin arvovalintajuttu ja tällä ollaan niin kuin menty, että ei tässä niin kuin liikaa vielä olla ja pelaajien suuntaan ollaan tästä niin kuin viestittykin ja tätä kauttahan tämä nyt menee kans varmastikin niin perille. Rauhassa. Että katsotaan rauhassa, että kyllä sillä ajatuksia on ja muuta, mutta niin kuin sanottu, että antaa pelin näyttää vielä mihin suuntaan tämä tästä. Niin ja toi on ihan totta, että niitä pelejä on paljon jäljellä ja tavallaan pisteitä on jaossa paljon ja näytönpaikkoja on jaossa paljon ja loppukauteen sitten tiedä, sieltä voi nousta yllättäviä nimiä vielä. Mutta varmasti jos miettii tulevaa, niin jos mietitään niin kun, mikä on valmennustiimin vastuulla ja totta kai myös pelaajien vastuulla, niin kyllä me halutaan peliä kehittää. Ja pelin täytyykin kehittyä loppukaudesta niin, ja ensi kaudesta ja sitten taas totta kai niin kuin Suomen presidentiksi! Kiitos! Alaks kerää äänestäjäkortteja. Toiminnanjohtaja Tapanainen siellä huutelee. Joo. Kiitos Otto. Niin. Joo, parempi kuin ei politiikasta sen enempää. Joo, ei mutta presidentiksi vaan. Presidentiksi vaan suoraan. Että, mutta niin, mihin tämä nyt jäi, kun tämä sankari keskeytti tämän? Se keskeytti pahaa hetkeen.
Mutta aivan. Niin se että tää pelaajien, niin kun, että pelin pitää kehittyä. Joo, pelin kehittymisestä. Pelaajien pitää kehittyä, valmentajien kehittyä, mutta totta kai myös niin kuin seuran pitää kehittyä. Totta kai. Ja lisää resursseja varmasti kaikki näin haluaakin, että varmasti semmoinen hyvä vuoropuhelu on niin kuin kaikkien suhteen, että seura kehittyy edelleen ja valmennus kehittyy ja sitä kautta pelaajat haluaa kehittyä, että toiminta kaikin tavoin kehittyy ja peli muuttuu vielä monipuolisemmaksi ja näin, että sitähän tässä varmasti se on yhteinen tahtotila. Että, kyllä ja kokonaisuus, koska ollaan tässä vielä semmoisella, ei nyt voi jonkinnäköisellä taaperoaskeleilla ollaan tässä ja organisaationa tässä leikissä niin sanotusti. Et jos samat ihmiset tekee aina samoja asioita vuodesta toiseen ja odottaa niin kehitystä, niin oliko tämä se kuuluisa hulluuden määritelmä? Kyllä. Miten se nyt meni? Mutta kyllä tässä on tapahtunut positiivisia juttuja, että jos miettii niin valmennuksenkin näkökulmasta, niin toi Virtasilkan mukaan tulo on niin tuonut tosi paljon hyvää lisää tähän niin valmennukseen. Me ollaan saatu niin valmennukseen lisää vahvuuksia, lisää osaamista. Jokaista vähän omalle vahvuusalueelle lisää ja mun mielestä niin kuin meidän joukkueen rakentaminen silleen ja tuossa on niin kuin tullut hyviä pelaajia nyt niin kuin kauden sisälläkin meille ja heidät otettu hienosti kopissa vastaan ja näin, että paljon positiivisia kehitysaskeleita. Aamuharjoittelu on ollut jo kerta viikkoon ja viime vuoteen meidän reenimäärät on huomattavassa kasvussa, pelaajia asuu enemmän Salossa. Huomattavasti enemmän. Treeniajat on pidempiä. Treeniajat on pidempiä. Että kyllä tässä monessa asiassa on yleisömäärät, onko semmoinen 70% ollut nousussa yleisökeskiarvo, jos tuolle nopeasti lasken. Ei se kuvaa sua, Otto. Ei tarvii esittää. Et onhan tässä valtavasti tapahtunut kehityksiä. Et varmaan jos olisi 22 tammikuussa sanottu, että 23 elokuussa ollaan tässä tilanteessa, niin aika moni olisi voinut olla vähän, että että onpas aika kovaa kehitystä. Ja silti me tiedetään, että tässä on tosi paljon vielä parannettavaa ja tarvitaan lisää tekijöitä. Se on hirveän hyvä. Mä tykkään, henkilökohtaisesti itsessä, mä tykkään, että tietenkin asioiden pitää toimia ja olla, mutta mä tykkään siitä, että on hommia ja on kehitettävää ja tekemistä ja päästään viemään niitä eteenpäin. Se on sekä pelillisesti, organisaationa, että ihan kaikessa tässä. Joo, ei tässä ikinä valmiiksi tulla. Aina on mahdollisuus kehittää. Mutta tietenkin joskus täytyy olla myös tyytyväinen ja katsoa taaksepäin. Kyllä mulla sillä tavalla itsellä henkkohto on sellainen semmoinen vaikka tieto on, että meidän pitää pystyä kehittyä ja omaa toimintaa täytyy pystyä kehittyä, mutta kyllä mä uskon, että jokainen, joka on ollut mukana tässä tarinassa, niin voi myös semmoista positiivista pientä ylpeyttäkin tuntea siitä, että pitäisi pystyä tuntea, pitää tuntea. Et ollaan noustu, ensimmäinen nousu Salossa yli 20 vuoteen, ollaan 7. sarjassa, Suomen Cupissa ainoana ykkösen jenginä 8 sakissa, voitettu Tepsi ja Interi kotona. 3 kertaa pistetty yleisöennätyskauden aikana uusiksi. Joo, Tepsi ja Interi voitetaan kotona. Ei ole ihan, että kyllä tässä on paljon hyviä juttuja, sehän kertoo taas, kun puhutaan tästä kehityksestä, että tulos on seuraus ja se on aina seuraus sitten jostakin kehitystarinasta, mutta edelleen totta kai, että tässä on paljon tekemistä. Mutta on isossakin kuvassa ihan olosuhteista ja kaikesta lähtien. Mutta toivon, että ihmiset on hienosti ja yleisö on ottanut meidät hienosti vastaan ja taas jälleen kerran iso kiitos siitä, mutta ymmärtää vielä kokonaisvaltaisemmin, kun kovassa sarjassa me ollaan ensi kaudella, kun ja jos ollaan ykkösliigassa, niin me ollaan top 22 seura Suomessa. Se on kivikova sarja ja kivikova saavutus tässä näin kilpailussa lajissa. Mutta täytyy vielä ottaa pisteitä, että siellä ollaan. täytyy ottaa. Että fokus oleellisesti, kausi ei ole vielä ohi ja 22 pinnaa siihen ei vielä riitä, mutta hyvällä tiellä ja mä oon sillä tavalla luottavan, että meidän peli on kehittynyt ja meidän rutiinitaso on noussut ja yhteishenki on entisestään, vaikka se on koko ajan hyvä, niin parantunut, niin mä oon ihan varma. Mikä on, mistä on sanonutkin, että kiinnittänyt siihen huomioon tässä. No on tästä nyt jo aikaa, mutta se yhteishenki ja se joukkue fiilis. Ja se oli myös silloin, kun oli se 9 peliä ja 2 pistettä. Se oli pistettä. hyvä, joo. Se ei ole missään, mä en tarkoita sitä missään nimessä, vaan sitä, että se on entisestään hitsautunut. Että ehkä tuossa on semmosia persoonia, ei ole semmosia niin suulaita, räväköitä, ehkä sellaisia, niin se on ottanut vähän enemmän aikaa, semmoinen tietty. Ja silloin, kun meillä oli se vaikeampi jakso pelillisesti, niin harjoittelu oli tosi laadukasta, ilmapiiri oli raikas ja positiivinen, ja treeneissä oli kuitenkin semmoinen positiivinen tunnelma, että se on ollut iso juttu tässä meidän uuden tulemisen taustalla, että millaista se toimii, koska vaikeudethan sitten on aina se, mitkä muokkaa lopulta ja vastoinkäymiset mittaa. Ja se, miten me toimittiin silloin vastoinkäymistä aikaa, miten se arki pysyy kuitenkin, homma pysyy ruodussa ja toiminta positiivisena. Kaikki tiesi koko ajan, siis ei uskonut ja toivonut, vaan tiesi, että väkisin tämä kääntyy tällä tekemisellä. Ja nyt on sitten kääntynytkin ja nyt vaan jatketaan sillä tiellä, niin
eikä se Eiffi-peli tuli 1 tappio siihen väliin, ei siitä kukaan hermostunut. Kaikki tiedosti, että me pelattiin hyvä matsi, sitten vaan seuraavassa pelissä voitettiin Tepsiä. Niitä tulee välillä, että kyllä me voidaan tänä vuonna vielä hävitäkin, mutta ei siitä silti saa sit lamaantua. Sitten täytyy vaan se seuraava peli ja seuraava treeniviikko ja sitten vaan mennään taas. Just näin. Nyt meidän täytyy alkaa Joo, pitää treeneihin lähteä. lopettelee. Aivan, treenit paina päällä. Mutta tosiaan lauantaina hei, kaikki messiin. Täällä on hyvää ilmaa luvattu ja hyvät matsi tulossa. Ja Junnu katsomo on ehkä jotain pikku yläriä tulossa, että kaikki junnut taas liikkeelle sinne. Se on ollut kyllä loistojuttu. Joo, ja pistetään vielä tälle vuodelle yleisöennätystä ja sitten, että saataisiin 4-numeroinen summa, koska ei se niin kuin, joo, ne niin sanotut, että kun puhuttiin ennen kautta, että HIFK ja Eiffi ja Tepsi on yleisöpeliä, mutta kyllä minusta jokainen peli on yleisöpeli, että tullaan katsoa Salpaa, tehdään hieno tapahtuma. Ja sitä nautitaan, niin kuin sanottu, että nautitaan ja ollaan ylpeitä siinä, missä ollaan. Meillä on ihan syytä siihen. Niin, just näin. Ei mitään, lähdetään treeneihin. No niin, kiitos. Kiitos. Moi. Moi.